Hello! No, vaikka. Me ollaan Maljakon kanssa täällä. Täällä näin. Hän ei vaan puhu, vaan hän vain säteilee. Ja me tänään niin kun pelleillään täällä Rare-roomissa. Okei. En tiedä. Vois jotain. Tuo. Hetkin melkein. Okei, joo, en nyt. Ehkä, en oo varma. Minne tän chat-jutun vois laittaa? Okei. Se on tossa, voi. Elämä on pelottava. Ollaan punassa päällä. Silleen joo. Miks mä ees puhun näin? Sä vaan syöt jotain tikkeriä. Okei, mitä me tehdään? Mikä sä laitat? Mä en näe. Miksi ne? Tarplanat. Tää vähän pukaa, mut ei siinä mitään. En jaksa puhua, kun elämä on näin tylsää. Ja miksi mä kuulostan tältä, että mä edelleen itken? Miksi mä itken, kun elämä on niin muilla? Okei, no niin. Nyt rauhoitetaan. Rauhoitetaan. Yritän rauhoittua. Niin. Mitä me tehdään? Niin, en tiedä. Niin. Mitä vitsiä? Siitä tuli pappa. Hello. Niin, mitä me tehdään? Tanssitaan. Niin realistista tämä elämä. Mitä me tehdään? Me jotain. Minä haluan tehdä jotain hienoa näillä animaatioilla. Ante! Miksi mä kuolen tän? Älä tee sitä senkin juoma.
täällä enää? Täällä Subhan. Onks täällä Maljakko? Maljakko, sano please, että on täällä. Onks se sitten Tokiossa? Missä sä oot? Ei, et sä oo täällä senkin kakke. Sit se on täällä Snakeis. Toivottavasti. Miksi mä tajusin, että mä... No, missä sä oot? Missä sä oikeesti oot? Kerro please, että sä oot jossakin täällä. Maljakko, missä sä oot? Hei, toi rara-animaatio on niin kaunis. Missä sä oot? Sano, että sä oot jossakin täällä. Miksi mä... Niin sano jossakin, että sä oot täällä. Kuinka monta kertaa mun pitää peittää mun ruumiin, että mä pääsen oikeesti sua senkin kakke. Maljakko, missä sä oot? Maljakko, please. Puhu jotain. Puhu jotain. Puhu jotain. Maljakko, please. Pitää varmaan lopettaa, mä tiedän sen. Mä tunnen sen. Tunnin painaa potkii. Please. Se kioma. Mä luulin, että se oli mun ystävä. Siellä! Senkin! Tunnet mä... Mitä vitsiä? Eiks mä puhu näin korkealta? Miksi tää jetparki on tuolla vitsin Nevadassa? Toi oli kivaa. Miksi mä oon näin ylikorkea? Potkitaan vielä. Roke, tuu säkin mukaan vai onks sä sairas taas? Jumalauta. Potkitaan. Mun ääni lähtee ihan samaa, mä potkin. Ja sä et edes välitä autoa. Demoni tulee ja potkii sua. Sä oot kuolematon Jeesus, mitä vitsiä? Okei, pitäisikö ottaa? Sä vaan niinku aivastat sille. Mitä jotain. Ja mä vaan potkin sua edelleen. Ja tänne tulee liikaa ihmisiä, et kohta lakaa. Ja voisit edes puhua. Lopetan. Edelleen klikkaamaan tätä kikkiä. Koska mä jaksan. Voisit vähän. Okei. Jos sä karkasit, jumalauta, älä karkaa senkin pieni poika, vaikka oletkin tyttö. Kohta koko.
Hyvästi. Sano vielä jotain. Sulla on jotain sanottavaa senkin kanssa. Musta! Mä potkin sua! Potkin!